Sain äsken käyntikortin kavereilta, jotka kertoi, että he on keksinyt systeemi, jossa paperilla voi näyttää videokuvaa. Ja hän antoi mulle käyntikorttinsa, joka näyttää tältä puolelta ihan tavalliselta, mutta toisella puolella on sitten tällainen kuvio. Jokaisella on sitten oma kuvionsa. Tämä on nyt pakko tarkastaa kyllä, että kuinka tämä heidän homma toimii. Täällä kortin takana on ohje, minne nettisivulle täytyy mennä, että tämä homma toimii. Kun sinne sivulle on mennyt, niin se aukaisee webbikameran kuvaikkunan, eli webbikamera täytyy olla. Ja sen jälkeen käännetäänkin tämä kortti vaan toisinpäin ja näytetään sitä tuolle kameralle. Muita käytännön sovelluksia on tällainen hauska juttu, niin voisi ajatella, että tällä pystyisi toteuttaa esimerkiksi ohjeita, että jossain esineessä on tuollainen koodi ja kun sitä näyttää kameralle, niin sieltä tulisi ohjeita tai tarjouksia, jos lehdessä on tuommoinen koodi ja sitä näyttää kameralle, niin sieltä voisi tulla lisätietoa tai tarjouksia ja monia muita vastaavia. Huima visio paperilla näkyvästä videosta olikin totta jo tänä päivänä. Kun webbikameralla näytetään sitä koodia, niin siellä yrityksen nettisivulla oleva ohjelma tunnistaa sen koodin ja käynnistää sitten sitä vastaavan ohjelman, mikä se ohjelma sattuu olemaankin. Tässä tapauksessa kaverit oli määritellyt, että siellä käynnistyy video. Videon he olivat tehneet itse ja Adobe Premiere-ohjelmalla sitten liittäneet sen tähän nettisivulle.